niin, eli moro vaan kaikille. Ja tänään on semmoisen haasteen aika, että mä koitan kuluttaa mahdollisimman paljon kaloreita päivässä. Ja mulla on tässä muutenkin menossa semmonen 7-5 medium. Ja mä liikun nyt normaalisti muutenkin aika paljon, mutta nyt otetaan tämmönen överipäivä tähän väliin. Ja pistää tää päivä liikkeelle sillä, että noin tunnin päästä aukeaa toi ultraparkki, eli semmonen tramppapuisto. Ja sit mä menen sinne kävellen ja mä lähden tässä kohtaan. Vedetään vielä tämmönen. Ja sitten lähdetään. No niin, eli täällähän paistaa aurinko ja on hieno ilma ja mä oonkin nyt kävellyt tässä semmoset vähän alle puolisen tuntia ja ultraparkki on ihan tossa lähellä, tai tää Puuvilla kauppakeskus ja kohta päästään hyppiin. Tää oli tämmönen rauhallinen kävely ja kattokaa, jos tää kääntyy. Onhan tää nyt oikeesti hienon näköistä. Ja tossa on itse Puuvilla. Ja sinne meidän olisi nyt tarkoitus mennä. Joten nähdään siellä. Jees, nyt päästään temppuilemaan. Siis mä oon aivan kuollut. Nyt ollaan lähdetty ultraparkista. Nyt mä käyn kaupassa ostaa vähän jotain evästä. Ja sitten mennään salille. Ja joo, semmoista on suunnitteilla. Ja joo, nähdään varmaan salilla tai kävelymatkalla sinne seuraavaksi.
Mä tein 4 settiä ja ajattelin saman tehdä tossa. Ja sit mä menen leuan vetolaitteeseen. Tää on nyt tää rennoin osa tästä päivästä. Ja silleen tai... Niin. Pidän pitää tän aika rentona. Tai sillai, ettei ihan ylikuormita ennen sitä futsaalia, koska siellä mä kuolen. No niin, elikkä nyt on sali takana. Se oli vaan semmonen noin puolen tunnin sali. Ja sen oli vähän tarkoituskin jo semmonen rentousuus tästä päivästä. Semmosia väliaikatietoja, että kello on nyt jotain hiukan yli 2 ja noin 2200 kaloria on täynnä. Ja nyt mä kävelen tosta noin 3 kilsaa kotiin. Sitten mä syön. Sitten mä ehkä hiukan kotona siivoilen tai jotain ja otan rennosti. Sitten mä kävelen futsaa-treeneihin ja kävelen sieltä kotiin. Se on niin kuin tämän päivän loppusuunnitelma. Ja saa nähdä, että kuinka paljon niitä kaloreita sit saa kulutettua. Ihan just ollaan kotona. Tässä on nyt 35 minuuttia kävelty. Joo, nyt ollaan kotona. Tästä on enää joku noin kilsa sinne treenipaikalle. Ja ennen kuin mä lähdin kävelee, mulla oli niinku noin 2700 kaloria kulutettu. Se on aika vähän. Tästä mä odotin itse sen liikoja, sekin voi olla. Mut jotenkin kuulostaa aika vähältä. Mut katsotaan mitä vielä saadaan tänä aikaa. Tai sit mä katsoin väärin, sekin voi olla. Mennään hoitaa yhdet futsaa-treenit pois alta, missä kulutan varmaan aivan järkyttävästi kaloreita, koska on myös aivan järkyttävän huono kunto. Ja sisällä futsaa-treenaaminen on oikeasti rankkaa. Ainakin mulle. Tässä on nyt futsaalin vähän statseja. Meillä oli 1,5 tunnin reenit. Sitten mä voin näyttää paljon kaloreita meni tässä ajassa. Noin paljon. Ja ollaan päästy 4 tonniin ja vähän ylikin. Ja nytten mä menen, pistetään täältä kävely päälle. Nyt mä menen vähän palauttavalle kävelylle, että paikat palautuu, koska mun jalat on aika muussia. Ja joo, saa nähdä, että kuinka paljon niitä kaloreita nyt loppupeleissä saa kulutettua. Koska nyttenkään mä en ole ihan varma, paljon mulla nyt oli mittarissa, mutta katsotaan sitten kun mä tuun kävelemästä. Se mun piti mainita vielä, että munhan piti kävellä futsaa-treeneistä kotiin, mutta mun paras kaveri sai yllytettyä mut, että mä hengaan senkaan hetken treenien jälkeen menen sen kyydellä kotiin. Niin siksi mä tulin kävelylle. Mutta joo, koska halusin mä nähdä vähän kavereitakin tässä viikolla. Tai silleen niinku jutella vähän ja tälleen hengata. Ja ei kello nyt sillä ei vielä paljon, kello on nyt 9. Ja yli 4 tonnia kuitenkin täynnä. Niin tulee vaikka tämmönen semirento. Mä oon silti ihan hengestä. Ei, mä kävelen aika rennosti loppupeleissä. Ja ajattelin, että käydään rauhallista tahtia silleen, että jalat vähän palautuu. Ja sit menen hyvillä mieli kotiin ja sit katsotaan paljon niitä kaloreita oikeesti just tullut. Kyllä tässäkin on silti mun mielestä jotain fiilistä. Niin kuin, nyt kun ei sada silleen kunnolla, vaan sataa silleen hiukan ja on vaan tämmönen talvinen fiilis. Mä tiedän, nyt on ainakin tosi hyvä fiilis. Ollut aikamoinen päivä. Ja joo,
mun mielestä on hyvä päätös tähän päivään, ettei vaan lössähdä ton treenin jälkeen, jos se paikatkin palautuu. En mä tiedä. Aika huikea päivä on ollut kyllä. Ja tälleen, tosi siistiä. Ja kyllä mä oon ainakin tähän mennessä ihan tyytyväinen, mitä tää on mennyt. Vaikka on pari asiaa, mitä olisi voinut tehdä paremmin, mutta mä kerron niistä myöhemmin. Vähän erikoista, mutta mun tekee mieli juosta. Minä en tykkää juosta, koska on huono kunto, mutta teki mieli juosta pikkupätkiä. Ehkä se, että mä haluan kotiin. Mut joo. Tehdään nyt hetkistä. Hölkätään tämmöstä rentoa. Ja söin vähän lisää kaloreita. Mut ei vedetä överiksi tätä. Koska en mä kyllä jaksakaan hölkätä kotiin asti. Ei oo paljon enää tätä päivää jäljellä. 4 kilsaa tullut täyteen ja 50 minuuttia suurin piirtein. Se oli tämän päivän vika-aktiviteetti. Ja palataan huomenna siihen, että kuinka paljon mä loppupeleissä kulutin kaloreita. No niin, eli nyt mulla on tää Polar Flow-sovellus auki ja mulla on tässä auki tää eilinen päivä. Ja tästä nyt ensimmäitteenä näkyy toi, että aika täynnä on toi rinkula kaikennäköistä aktiviteettia. Ja sitten tuossa alapuolella on toi päivittäinen tavoite, joka on niinku yli 3,5% niinku läpäisty. Ja se, että mä saan sen siis 100%, niin siihen ei riitä se, että mä oon niinku ei yleensä riitä se, että mä pelkästään oon töissä, vaan tarvii vähintään kävellä töihin. No mut kuitenkin. Ekana voitaisiin katsoa, että paljon tuli kilometriä noista kaikista kävelyistä yhteensä, joita oli 5 kappaletta. Ja katsotaan, mä pistän tähän kuvat niistä kaikista kävelyistä ja sitten lasken ne kilometrit. Ja näistä kävelyistä nyt tuli siis yhteensä yli 14 kilometriä. Se on aika paljon. Et normisti mulla tulee päivässä kävelyä ehkä se noin 6 kilsaa, kun mä menen töihin ja takaisin. Ja näin. Niin toi oli kyllä tosi paljon ja mä oon itse asiassa tyytyväinen siihen. Ja sitten voitaisiin katsoa, että paljon tuli askeleita. Ja askeleita tämän kellon mukaan tuli noin 42 000, melkein 43 000. Sitten tuossa on seuraavaksi toi matka, niin kuin 25 kilsaa. Mutta just noista kävelyistä tuli se, mitä 14 kilsaa. On muuten aika paljon niin kuin toi, että liikettä niin kuin päivässä. Koska oli ne 1,5 tunnin futsaa-treenit. Sitten mä olin siellä ultrassa sen 1,5 tuntia. Ja siis mä olin siellä salillakin. Toi kuulostaa niinku tosi paljolta. Ja aktiivinen aika, 13 tuntia 8 minuuttia. Mä en tiedä, onko se niin ihmeellinen. Viimeisimpänä ne kaikista jännittävimmät, mikä tämän niinku, haasteen ideakin itse asiassa oli, niin oli se, että mä kulutin 5141 kaloria koko päivän aikana. Ja kyllä nyt kun miettii, niin kyllä mä oon aika tyytyväinen siihen. Se oli aika paljon. Mulla on tässä ehkä ihan niinku 2 asiaa, että mitä mä olisin tehnyt eri tavalla. Jos mä olisin halunnut vielä enemmän niinku saada niitä kaloreita, niin oli se, että mun pitikin siis lähteä paljon aikaisemmin sinne kävelylle, ennen kuin mä lähden sinne ultraparkkiin hyppimään. Tai aukesi 11 ja mä ajattelin, niinku, että mä menisin joskus ennen 10 lähtisin, mutta lähdin 10:30 hupsista keikkaa. Sitten toinen oli se, että siellä salilla mä olin aika vähän aikaa. Päästiin yli 5000. Se oli vähän niin kuin mun tavoite, että pääsis yli 5000. Kyllä sen tänään huomaa, että paikoissa vähän tuntuu. Ja siis kertokaa, että mitä mieltä te olette tästä, että oliks tää ihan hyvä? Että vediks mä tän haasteen ihan hyvin? Mutta joo, hei, kiitos kun katsoit tämän videon ja ehdota tuolla kommenteissa jotain tai kommentoi jotain palautetta tai ihan mitä tahansa. Ja nähdään seuraavien haasteiden parissa. Ja se olisi moro ja kiitos kun katsoit.